Joo, eli tällä ensimmäisellä yläkoululeirillä pääpaino on ollut noissa lajitaidoissa. On harjoiteltu heittoa teknisesti oikein, heitto-kiinniotto-yhdistelmää. Tuossa kuvataan vähän lyöntiä ja analysoidaan sitä. Ja sitten opetellaan koukkunäpyä ja vaakamailanäpyä. Sitten iltaisin lajiharjoittelujen päälle tehdään huoltavia harjoituksia, tehdään vähän foamrollereita, tennispallohierontaa, keppijumppaa, liikkuvuuksia ja niin edelleen, että pidetään niin kuin kropat kunnossa. Aamuharjoituksessa Iiro Kuosa oli opettamassa heitto-kiinniotto-yhdistelmätehokkuutta ja nyt tuolla Henri Litmanen opettaa koukkunäpyn saloja. No niin, eli meikäläinen päätyi tänne sitä kautta tuolla luokan opettajaksi opiskelen viimeistä vuotta nyt yliopiston puolella, niin sitä kautta osittain sitten kututtiin tänne kahtomaan vähän tuota oppilaiden opiskelijoiden perään. Ja sitten oli vähän puhetta, että olisi apuna näihin joihinkin lajireineihin. Ja seuraavan tänään ja huomispäivänä niin vähän se koukkunäpyjä käyvää oppilaiden kanssa läpi. Ja katsotaan, että saadaanko mitään parannuksia sille saralle.